Devani. Jees. No, mulle tässä... Tuo tappoi tornado-granaatti, joka on nyt eikä saavuttanut. No kun mulla on tässä nolla, tässä ei ole niinku yhtään mitään helttiä tai strenaa. Ei tarvikaan. Ei ole pakko liikaa. Mä oon pelannut puoli vuotta ilman niitä. Ei, mä saat siltä. Parempi kuin tämä tiesin sua ennen kuin se oli vaan perheen. Mä tiesin aina, että se tuli 3 vuotta. Mä oon ollut päässyt 4. Mä oon tiennyt Valtteria näistä ennen, mä kerron aina 2. Ei vittu. Nonni. Homo vittu, et viisin aikaa. Kyllä. Mulla näitä, vaikka mä en ostanut näitä yhtään. Fail. Mitä nyt? Mulla lagaa. Mä yritän saada. Mitä veetäkä? Nääkö? Koske siihen! No ei varmana. Ei se räjähdä! Ei se räjähdä! Kyllä se räjähtää. Ei vitsi, vähän fail. Ei se räjähdä, Valtteri! Mä en voida, mä teen sulle. Se räjähtää. Ei. Tuli lehtyn päälle, voitaanko se räjähdä? Tuommoista. No pomppia hinta. Sulle ei toimi. Häh? Kyllä sulla toimi. Ei. Mä teen tuon itseäsi tuon kulman toimuutta. Laita Se meni siihen. No nyt oot onnellinen. Laki ei tuommoista. Miten niin laki? Seuraavaksi vaan antitravel, ok? Ok.